Seuraava syöttö. Munnukka passaa ja nyt pääsee Rossi lyömään hyvästä pakolaispelaaja. Hän on yhdysvaltalainen Crystal Palmer, mutta vain 3 hän saa käyttää. Ja yksi heistä ansaitsee pisteen nyt joukkueelle ja se on Pallokarulle 7. Bianca Gomez näin torjunnassa. Katsokaapas tätä. Lahti. Hyvä vastaanotto Gomezilta. No etukentällä ainakin ja sitten hyvä passi Munnukalta. Gomez ei saa tapettua. Hyvä puolustus tulee Hyttiseltä. Sitten Munnukka Gomez uudelleen ja nyt kääntää Gomez vähän enemmän viistoon. Ja siellä ei puolustaja sitten enää paikalla olekaan. Näin saa kotijoukkue tuon putken poikki ja ottaa 10. pisteensä tässä. 10-7 johtoon Kuusamon Pallokarhut. Bianca Gomez ottaa taas vastapuolen passariella Riekkinen. Katselee verkon läpi. Lahti. Riekkinen, Birdin, Rossi, Munnukka, Gomez ja tuosta passista pallo päättyy, näin uskallan sanoa. Väittäisin muuten, että jos Bianca Gomez pelaisi sarjan kärkipään joukkueessa, niin hän olisi tehnyt aika paljon pisteitä tässä liigassa. Erän jälkeen ja lähinnä tulevia suunnitellaan yhdessä Lentopalloliiton uuden puheenjohtajan tammikuussa aloittavan Arto Satosen kanssa, mutta vielä tämän erän ratkaisu, josta saattaa muodostua kovinkin jännittävä. Gomez on sitä mieltä, että eihän tästä mitään jännää tule. Siinä on Hattunen lippa, Gomez takoo sieltä pisteen. Näin ja torjunta on täysin voimaton. Samalla otetaan syöttövaihto, Nevalainen tulee pois kentältä ja kohta näette, tässä vieläkään antaa. Stacey O'Connor syöttää tässä 44 maaottelua Ison-Britannian maajoukkueessa. Gomez peippaa tällä kertaa ja se pallo, sieltä ei enää löydy ketään sitä palloa hakemaan. Odotin kyllä kovasti, että joku sitä olisi tätä selostamista tullut hakemaan, mutta ei. Munnukka jatkaa. 23-17, 2 pisteen päässä Pallokarhut erä voitosta ja kun 3 tunnista ja 5 erästä puhuttiin Keijo Mannisenkin toimesta ennen peliä, niin ei se kovin kaukainen ajatus tällä hetkellä ole. Gomez edelleen, niin kuin olen todennut usean kerran, että tässä on kyllä nainen, joka osaa palloa lyödä. Näin lähtee jälleen. Suomen mestari laittaa palloa liikkeelle. Lampeenrannalla pieniä vaikeuksia vastaanoton kanssa. Sitten Gomez lataa laidasta. Ja se tulee Hyttisen eteen niin, että Hyttinen sitä enää peliin saa. Ja siitä piste lisää kuusamolaisille. Ella Riekkinen. Gomezin vastaanotto on hyvä. Ja passi Kruudalle ja Kruudan hyökkäys kenttään. Se tietää sitä, että olemme tekniselle aikalisälle lähdössä lukemissa 14-7. Tästä tuo Kruudan hyökkäys voittoa tällä kaudella. Pallokarhulla 4 pistettä, eli Pallokarhut ei muita pisteitä sitten ole saanut kuin nuo 2-3-2 voittoa nyt. Gomez syöttöruudussa olisi johdattelemassa joukkuetta ensimmäiseen 3 pisteen saaliiseen tällä kaudella, mutta vielä sinne on pitkä matka. 16-7 ovat lukemat 3. erässä. Ja S-tilaston 2 on lisännyt nyt sitten Siensä määrän tällä kaudella 31. Ja mitäs tulee sitten? Kiensin käsistä karkaa ja sekään ei palaa koskaan enää pelattavaksi. Hyviä syöttöjä Gomezilta, kun Gomez ton syöttönsä on löytänyt. Ja nyt ottaa sitten Manninen puolestaan aikalisän Pieksämäelle toisen sellaisen. Elina Salomäki syöttää. Munnukka, Gomez nyt kutosesta ja sieltä tulee ja kyllä räjähtää yleisökin täällä Kuusamossa ihan erilaiseen huutoon kuin kertaakaan aiemmin tänään. Erittäin näyttävä hyökkäys kutospaikalta Bianca Gomezilta ja samalla otetaan tuo tuttu vaihto edellistä erästä. O'Connorilla 44 maaottelua, kun tällä naisella maaotteluita Sara Tikalla ei ole. Munnukka heittää passin sitten Nesicille. Nesic onnistuu. Ja tietenkään Nesickään ei maajoukkuepelaaja ole, sillä Serbian maajoukkuehan nyt on yksi maailman parhaista. Ja Serbian maajoukkuepelaajat pelaavat sitten aika lailla kovissa liigoissa. Milena Nesic, joka tapauksessa on hänkin esimerkki siitä, että kuinka kovia pelaajia noista maista tuleekaan sitten kasapäin.
Gomez. Ja tulee niitä tietysti Brasiliastakin, mutta hienosti tulee Hyttinen puolustamaan. Joukkuekaverit eivät kuitenkaan palloa enää peliin saa. Bianca Gomez 22-9. Ja sitten vaihtaa Sirchenko, ottaa torjuntavaihdon. Passari Outi Munnukka tulee pois kentältä. Gomez jälleen nousee ihan kuppiin vaikeasta asennosta. Ja sitten kierretään Satanen. Ja sen liigassa esiintynyt koko kolmikkohan pelasi viime kaudella muutaman pelin Pieksämäki Volleyn paidassa samaan aikaan. Munnukka laidasta Gomez. Gomez niittaa kenttään. 24-12 on eräpallon aika. Näin vaihtuu seuraava pelaaja kentällä. Gomez poistamaan kotijoukkuetta. Green Ruda ja hienoa. Yleisö lähtee kannustamaan omiaan nyt oikein vahvasti. Vaikka omat ovat aika lailla nyt syvällä suossa, niin sitä kannustusta kyllä todellakin tarvitaan. Sitten Rossi laidasta. Torjunnan välistä menee Antikainen kuitenkin puolustaa sen ja Birdin pääsee hyökkäämään. Gomez napsii sen Marjan ja sitten tungetaan palloa laitaan Rossille uudelleen. Sitten Kruda kutospaikalle Gomezille ja Gomez tsekkaa. Tyydykkäästi kolminaisen torjun taakse. Pelinaisen ratkaisu. Ei yletä tuohon palloon millään. Pieksämään libero Kirsi Hyttinen. Katsotaan tätä. Näin. Ja Hyttinen yhdellä kädellä ei enää pallon alle pääse. 3-3 torjunta myllytykseen. Syöttää seuraavaksi. Hyvä syöttö. Hyvä myöskin Rossin vastaanotto. Ja sitten Gomez lataa ykkösnurkkaa. Ja jos sieltä Taru Lahti on hakenut aika monta palloa, niin nyt ei Lahti ehdi edes silmämunia liikuttaa, sillä niin nopeasti pallo löytää tiensä tuonne ykkösnurkkaan. Katsokaa tätä näin. Se on komea paukku rajaa myöden Rossilta. 7 vielä. Munnukan seuraava syöttö. Hyttisen vastaanotto 5 metriin. Birdin toimittelee. Sen hakee Rossi ja sitten Gomez toimittelee ykköskulmaa. Paikalleen näköjään. Ja se jää sinne. Ja nyt lähdetään kyllä varmasti Pieksämään aika lisälle ja näin on. Pallokarhut johtaa 5. erää. 4 omena. Ja seuraava Gomezin paukku sitten tuonne Hyttisellä. Vaikea on. Lahti joutuu heittämään hihalla yli. Minne tarjoaa Munnukka keskelle Kruudalle. Imaisee Kikanton erää. Ja Bianca Gomez on syöttämässä. Ja Hyttisellä vaikeuksia. Nyt on ylitse pääsemättömiä vaikeuksia. Aikamoista jälkeä Gomez. Sanoisin, että aika odotetustikin nyt tekee tuolla syöttöpaikalla. Outi Munnukka alusti ja Bianca Gomez jatkaa nyt sitten tätä savolaisten kiusaamista oikein urakalla tuolla syöttöpaikalla. 8-1 Pallokarhut metsästää.